valittaja käyttää joku about 10 minuuttia reittivalittaa ja mitä tämä nyt olisi joku 100 metriä pitkä pätkä, missä on tätä alkupätkä. Ja tuossa niin kuin kaikista vaikein tuli tuo kohta. Oli pakko ajaa tuolle puolelle kivikkoon. Sitä kautta tulla. Tuossa kivikossa täysin pyöreitä kiviä. Ja aika hyvin tässä pystyy kävelemään tässä lumeen päällä. En tiedä, kantaisiko tämä pemaaria. Tässä olisi aivan hyvä hiihti. Norjan vuonna. Tuolla takana näkyy pikkusaari viikkoja. Tuo on kyllä.